Moikka vaan kaikille. Tää on niin ihana sää. Voi vitsi, tää on ihana sää. Niin, vaikka itse asiassa kevättä on niin ihanaa. Tuossa me varjotkin näkyy nykyään jo. Tai niinku tälleen. Ei pitkä aikaa näky. No niin, ja me puhutaan nytten ihanista asioista. Ja molemmat sanoo kai 5. Oliko se 5 vai? Niin. 5 ihanaa asiaa, mikä on ikinä ihanaa. Sä voit Meltsku vaikka aloittaa sanoa, että mitä sun mielestä on ihania asioita. Rakastan. Tai se on ihanaa, kun on just kun on talvi. Niin sit tulee kesä tai kevät. Niin sitten on sinne viileetä. Niin. Eikä tarvii olla sinne mä en halua tappata käyntiin. Kiva. Hei, mennään aurinkoon, mulla tulee kylmä. Ei mulla. No niin, sit sano toinen. Minä oon tänne. Se, että aurinko paistaa. Se on ihanaa. Niin. Tulee semmonen ja auringon nousu tietysti. Se on sama asia. Ja kolmas. Mä rakastan tai tykkään olla kavereitten kanssa. On ihana tunnelma. Niin, ihana tunnelma se on, jos et se kuuluu, koska 4. Mä rakastan karkkeja. No niin, sitten on 1. Sorsia? Niin, niitä on ihana ruokkia, se on ihana. Okei, onko se nyt mun vuoro vai sanoitko sä äsken? Joo, sä sanoit siis. Ensimmäinen asia, karkit, irtokarkit. Kaikki irtokarkit on kaikista parhaimpia karkkeja. Sitten toinen, tää on ihana sää, tää on sitä lämmin. Mä äsken sanoin, että tää olisi muka kylmä. Ja sitten se, että tää on ihana sää, se on toinen. Kolmas on se, että saa vihdoin käyttää Converse. Ei tarvitse taas käyttää mitään talvikenkiä, se on ärsyttävää. Ne mun semmosia ärsyttäviä. Mä käytän koulussa koko aika. Syksystä lähtien näitä kenkiä. Joo, sitten onneksi toinen, ei kolmas, koska joo. Nyt on 4. Mä rakastan uimista ja kaikkea vettä ja kaikkea sellaista niinku rantaa ja hiekkaa ja sellaista, mutta en tällaista kivihiekkaa, vaan sellaista mä voin sanoa, että mäkin rakastan. Niin, mä niin, se rakastaa. Sitten 5. Aika nopeasti meni jo. Sitten 5. 5 on se, että saa olla kavereitten kaa ja kaikkea. Se on tosi ihanaa. Käydäänkö siellä hetki? Joo, ihan hetken aikaa. No puhutaan. Kaikki ihanaa. Kaikki on aivan ihanaa. Puhutaan kaikkea. Koulu on kauheata. Puhutaan vielä jostain ihanista asioista, vaikka meidän piti vaan sanoa 5. Mutta ihan sama puhutaan vaan enemmänkin. Koska muuten tästä on ihan liian lyhyt video. 4 minuuttia. Se on hyvä video. Hei, käydään tästä tunne. Joo. Lenkkeenä vähän. Ei. Ei katsomassa. Ei nyt ihan lenkkeenä vaan. Ollaan vaan huvin vuoksi täällä. Hei, mennään tonne Puronge. Joo, se on ihanaa. Yeah. Kaikki on aina ihanaa. Minä rakastan juoksemista. Samat sanat. Kaikki on niin ihanaa ja rakastamista ja kaikkea. Sori, mä juoksin sitä hytkyä. Vuoden aikana on kesä. Munkin mielestä se on niin ihana aika. Miksi joka ikisessä lauseessa pitää olla sana ihana? Niin kuin tossa ihanassa lauseessa. Jos tekin tykkäätte kesästä, laittakaa kommenttiin. Joo, laittakaa kommentteihin. Ihanaa. Tilatkaa meidän kanavaa ja tykätkää videosta. Ja tuolla niitä sun lempisorsia tai ihania sorsia. Istuta tähän. Joo. Tykkään kuvaa noita.
Haitaanko se leipää nivota sun? Eikö se oo ihani? No. Ajan tyttö toi rusteeton poika. Miksi kaikki pitää olla niin ihanaa? Mä muistan, kun me oltiin saappaana tuolla. Joo, se oli kauheeta. Sitten meidän kaverin toi joku kenkä jäi tonne. Se on aika syvää tai sellaista. Miksi sä meet? Oottakaas. Karkit jäi tohon, en mä niitä. Miksi sä sinne menit? Tää on ihan... Joo, meidän koira juostaessa aina vedessä. Pentunut. Ihana. On nyt ne sorsat on tossa. Kaikki pitää mainita. Miksi vitsissä joka ikisessä lauseessa tässä videossa melkein ihana? Hei, sit puhua jatkuu tonnekin. Mennään sinne päin. Joo, käydään siellä. Tää on vähän sekava video, kun me puhutaan ihanoista asioista. Sitten me vielä käydään ja täällä puhutaan koko aika. Ja nyt ei oo kaikkea. Sitä on semmonen... Joo. Niin. Käydäänkö Dotse muuten oikeasti hakenut ruokaa? Joo, ehkä siitäkin Oho. No niillä pitää hakea jotain ruokaa, mutta se tulee varmaan eri videoon. Ei nyt anneta vielä, koska tää on kesken. Käydään täällä. Tässä tulee vähän sekaava video. Niin kuin nimestäkin huomaatte, että tämä on ihanaa, koska kommentin nimi on ihanaa. Ja tää video on ihanaa. Ihanaa. Kaikki on ihanaa. Ihanaa. Ja hyppiminen on kans ihanaa. Niin. Tää on meidän lempipaikka. Joo, tässä on kiva olla. Tässä on kato kiviä. Mä en ehkä usko. No usko. Ne tulee tuolta taas. Kivi on ihan vedessä. Ei me metä. Mikä? Oho. Varoittiin. No niin, nyt ne. Mennään nyt. Ei jaksa koko aika olla tonge tuo. Hei, nyt tuu takas sinne. Hei, apua. Apua. Nyt ei ollut ihanaa, kun mä vahingossa olin zoomaamassa tota. No on tää ihanaa, kaikki on ihanaa. Mikään ei voi olla epäihanaa. Kaikki on koulua epäihanaa. Se on kaikesta kauheinta. No mutta ei puhuta nyt. Se on ihanan vastakohta. Joo, eikä kauhea. Ei nyt puhuta mistään kauheesta, vaan ihanasta. Hitsi pitää ihanasti toi puro menee tonne seikauheen. Joo, hyvin. Se ei oo ihana. Okei, nyt. No on sekin ihanaa nyt, kun on vähän pakko. Joo, josta tää video on ihan outo koska tää video on ihan outo, kun tää video on. Hei, viimeksi kun mä oltiin, tässä on lunta. Niin, tässä on lunta viimeksi, kun mä oltiin täällä. Nyt tässä on ja se meni pihalle, otti ihan sama. Me tehtiin täällä siis video. Miksi vitsissä? Entäs mä haen leipää niitä? Okei. Haen leipää, mutta haen vaikka 2 leipää, niin heitetään molemmat 1 leivän. Joo, joo. Moikka. Joo, palataan sitten, kun Mengatsku tulee. Moikka. Niin tosiaan toi Mengatsku lähti nyt hakemaan niitä, niin tää. Joo, palataan oikeesti nyt sitten, kun se tulee. Moikka. No niin, täällä taas Mengatsku tuli. Moi. Ja sitten ei saatukaan leipää, kun ei oo. Ei oo ihanaa. Ei oo leipää ja ei oo ihanaa nyt, koska Mengatskun karkkipussi repes. Samoin mun. Meni tosta vähän. Ja ne sorsat lähti. Tässä on karkki. Se on koska muutakin putos nyt. Ja se on. Niin, ne sorsat lähti ja me ei saatukaan leipää, niin. Joo, niin. Apua. No, puskaa hieno. Niin, tää on aika vihreistä jo. Paitsi ne on kyllä talvenkin. Hei, onko meidän lempimarjoja täällä? Lempimarjoja? Nakattiin kynsiä. Ai niin, ja pienempänä me luultiin, että nämä marjat, jotka kasvoi, niin me murskattiin ne ja laitettiin meidän kynteen sitä tahnaa. Se näytti semmoiset kynnenkiillottajat, mutta se oli ängyttävää. Niin, mutta onkin se ihan. Mutta se oli vaan silloin pienenä. Ei me enää kyllä tehdä silleen. Sekin saisi sungaa, sit olisi vielä ihanempaa. Mene. Wow. Apua. Joo, ei mennä. Joo, ei mennä sinne.
vähän kauhistuttava. Mä en näe mitään, kun mun hiukset on edessä. Mä rakastan, tai se on ihanaa, kun katsoo jotain jännää leffaa. Se vaikka tuo laittaa joku nälkäpeli tai Nightmare 2 tai joku tonganen. Nightmare 1. Niin. Me saatiin muuten yhteiskuva Salatut elämät näyttelijöitä ton Jirin, Pepin, Tangen, Jannen ja mikä se oli? Sergein kanssa. Nyt tää pursuu niinku tää Tangathaatakin tää mun karkkipurssi. Niin me saatiin yhteiskuva. Ja niin, se yhteiskuva varmaan tulee tähän videon loppuun. Joo. Mä jää huomit pois se. Joo, jos ei tuu, niin me unohdettiin, mutta kyllä me varmaan muistetaan se, toivottavasti. Niin, eiköhän tää ollut tässä. Moi moi!